mä esitän Saanaa, joka on siis Karin tyttöystävä ja kontrabasisti ammatiltaan. Ja se on niin kuin hänen suurin intohimo ja semmoinen, niin kuin, mitä häntä vie elämässään. Joo, ja sitten hän nyt tapaa tämän Karin ja niille tulee semmoinen pieni, tai no, alkaa seurustella siinä. Joo. Sitten me käytiin semmoinen pitkä keskustelu Tuomaksen kanssa jossain kahvilassa, että käytiin läpi, että mitä hän niin kuin näki, että tässä hahmossa oli tärkeää ja antoi niin kuin, näytti jotain videoita, että mitä hän oli niin kuin kuvitellut ja joo. Ja sitten mä täydensin niitä sitten vähän. No kyllä se oli aika makeeta silloin siis. Kun me saatiin siis päästiin musiikkitaloon ja oltiin siellä konserttisalissa ja sain soittaa kontrabassia muiden kontrabassistien kanssa, joka mä muistan sen, tai mun mielestä se oli tosi hieno päivä ja tosi mahtava tunne, että saada olla siellä ja koko se, niin mä muistan, että se oli luultavasti myös haastavin päivä, koska mä siis ensimmäisen oton jälkeen, niin mä muistan, että me siis soitettiin vaan jotain ihan semmoista perus niin kuin kolme soitua tai jotain ja sitten otettiin myös pois toi, mikä toi jousi, niin että se olisi helpompaa. Ja sitten saatiin poikki ensimmäisen oton jälkeen ja sitten sanoin, että joo, tosi hyvä, mutta saako nyt, sä oot ainoa, joka katsoo sormia, että sun pitäisi olla nyt paras näistä kaikista. Ja sitten mä ajattelin, että ihan kauheata. Joitakin hyvin kylmiä kuvauspäiviä oli, ihan jäätävän kylmiä, missä oli siis ihan kohmeessa, mutta että se ja sitten oli taas semmosia niinku, mutta oli aika rauhallisia, aika semmosia, tai aina välillä, tai varsinkin tämmöisissä, no mä oon tehnyt enimmäkseen TV:tä, niin sitten on tosi niinku tiuha tahti tehdä kohtauksia ja sitten taas tässä oli niinku, että me tehtiin yksi kohtaus päivässä suurin piirtein, niin sitten se, että oli niin paljon aikaa ja niin paljon, että Tuomas oli niin kuin, että halusi oikeasti analysoida sitä tekstiä siinä niin kuin tehdessä. Ja sitä mä en ollut tehnyt aikaisemmin, mikä oli ehkä tässä ainutlaatuista, että siihen oikeasti, koska sitä tekstiä oli myöskin aika paljon, siellä oli niin kuin pitkiä dialogikohtauksia, joissa puhuttiin aika se ei ollut vaan semmoista niin kuin arkista puhetta, vaan se oli oikeasti pohtivia keskusteluita. Niin sitten, että ne piti aina, niille annettiin myös aikaa ja joo. Mielenkiintoinen, hyvin mielenkiintoinen. Mä en ole ikinä tehnyt tämmöistä niin kuin pitkää elokuvaa indietuotantona. Ja myöskin, että on ollut näin pitkä siis prosessi. Ja tämä on aina välillä palattu. Ja just tehtiin jälkiäänityksiä niin kuin pari vuotta sen jälkeen, kun kohtaus on tehty. Mutta nyt kun mä katsoin sitä niin kuin olen nähnyt pätkiä siitä lopputuloksesta, niin on aika siis, on tosi iloinen, että se on ollut mukana. Et se näyttää todella hyvältä ja sitten näin kunnianhimoista juttuja. No. Minä ei, vaan mä uskon, että siinä on aika ihailtava naishahmo, voisin uskoa. Että hän on kunnianhimoinen, mutta pystyy silti jollain tapaa niin kuin rakastaa. Että se rakkaus ei ole hänelle niin kuin vaikeaa. Niin, joo, mä uskon, että se on... Ja sit kun siitä ei, niin kuin, että se ei ole myöskään millään tavalla kirjoitettu niin kuin kylmäksi tai jotenkin, että hän on hyvin lempeä. Niin kuin Karia kohtaan, vaikka hän onkin kunnianhimoinen, niin se on hyvin kirjoitettu, siis se on hyvin kirjoitettu hahmo, mikä on sitten taas helppo näytellä. Mun teki hirveän ison vaikutuksen kyllä toi, että mä siis näyttelin muusikkoa, jotain niin kuin semmoista asiaa, mitä mä en todellakaan osaa, että mä en niin kuin ikinä pitänyt kontrabassoa kädessäni aikaisemmin.
ja sitten että se semmoinen niinku intohimo mikä siihen syntyi, että mä pystyn ehkä tekemään sen, että pystyn, jos mä haluan, jos mä treenaan, niin pystyn näyttelemään uskottavasti jotain, mitä mä en todellakaan osaa, niin se itsevarmuus, kyllä.